Moikka! Nyt ollaan Dnipro-nimisen joen varrella Dnipro-nimisessä kaupungissa. Melkein miljoona kaupunki, iso paikka keskellä Ukrainaa. En mä tästä mitään tiedä, mutta mä kerron sen, mitä mä näen ympärilläni. Tässä nimittäin. Tää on lähinnä tämmönen välipysähdyspaikka meille. Eilisiltana lähdettiin Mykolaivista läheltä rintamaa tuolta Ukrainan eteläosasta ja huomenna aamuna jatketaan Harkovaan. Tässä välissä on ollut tämmönen kellon ympäri, deskin ääressä, tietsikan ääressä, työpäivä, tehty juttua ja käännöksiä ja semmoista. Nyt tänä iltana telkkarista löytyy tuorein tuotos. Mutta sen jälkeen piti lähteä vähän haukkaamaan happea ja tällaiselta täällä näyttää. Raketteja ja muistomerkki. Mä tulin tämmöiseen isoon puistoon ja törmäsin aika tuoreeseen muistomerkkiin. Vanhempiakin tuossa on, esimerkiksi Tšernobylin ydinvoimala onnettomuutta muistellaan tuossa vieressä, mutta tämä kertoo siitä toisesta katastrofista, joka Ukraina on kohdannut 2014 lähtien. Eli kyse ei ole pelkästään siitä, että tämä sota, Venäjän hyökkäys olisi alkanut helmikuussa, vaan kyllä tätä on käyty jo 8 vuotta. Mutta tuoreita ikonisia kuvia tästä Venäjän hyökkäyksestä niin on tässä takana myös. Ja onhan tämä karmeita ja koskettavaa yhtä aikaa. Tässä on Dniprosta kotoisin olevien kuolleiden sotilaiden muistoksi laattoja ja nimiä. Tuolla vähän kauempana näkyy myös pitkä rivi valokuvia. Kyllä Ukrainan puolesta toivoisi, että tämä mahdollisimman pian kaikki loppuisi. Ja nopeamminhan tämä loppuisi, jos länsimaat pitäisi kiinni niistä lupauksistaan. Nimenomaan aseellisesta tuesta Ukrainalle. Saataisiin Venäjän joukot työnnettyä pois. Kaiken tämän keskellä täällä, niin kuin näennäisen lepposta iltaa vietetään. Täällä on ihmisiä, kävelee puistossa, ulkoiluttaa koiriaan. Ja kello tulee 9, aurinko laskee kohta. Tai laskenut jo ehkä. Mutta ulkona liikkumiskielto täällä alkaa vasta kello 23, eli pari tuntia myöhemmin kuin Mykolaivissa. Johtuu siitä, että nyt ollaan vähän kauempana rintamasta ja täällä voi ottaa vähän rennommin. Ei ihan niin tiukkoja sääntöjä kuin Mykolaivissa, mutta ei tää tosiaan tietenkään mitään normaalia vielä ole. Panssariesteitä ja hiekkasäkkejä ja muita varustuksia löytyy ihan täältä keskeltä kaupunkiakin.